Euroopassa isoilla farmariautoilla on vankka kysyntä ja Kian vaihtoehto tähän suosittuun luokkaan on ensimmäistä kertaa tarjolla oleva Optima Sportswagon. Farmarimallin esittelyn yhteydessä Kia laajensi Optima-mallistoonsa myöskin tällä GT-versiolla. Keulasta auto on helppo tunnistaa Kiak suuren etusäleikön ansiosta ja sporttiversio erottaa perusmallista muun muassa isosta ilmanottoaukoista, punaisista jarrusatoloista ja tuplaputkista. Moottorina tässä GT-malliversiossa on 2-litrainen bensaturbo, josta tehoja on otettu 245 hevosvoimaa ja 353 Nm vääntöä. Vaihteistona toimii 6-pykäläinen automaatti. Lähdetään koittaa, miten muhkeen kokoinen Kia selviää tiukalla radalla. Yleisilmeiltään Optiman sisätilat on hyvin viimeistellyn oloset. Toisaalta täällä on käytetty aika paljon eri materiaalia, joka vähän luo sekavuutta tänne. Muuten käytöltään keskikonsolin hyvin selkeä. Penkit on yllättävän korkealla. Mulla on aika lailla pää melkein katossa kiinni ja näistä ei löydy kunnollista sivutukea. Mutta ratti on hyvin muotoiltu ja siitä löytyy hyvä säätövara. Luonnollisesti kun automaattivaihteinen kyseessä, niin liikkeelle lähtö on vaivatonta. Optiman automaatti mahdollistaa hyvin pehmeät liikkeelle lähdöt. Jonain rauhallisessa ajossa auton sisällä on matala muriseva ääni. Voisi kuvitella, että konehuoneessa pyörii kutoskone. Ääniä tehostetaan keinotekoisesti, tuotetaan kaiuttimien kautta. Ja tämä on vähän liian keinotekoinen ääni. Tämä ei ihan ole yksi yhteen moottorin luonteen kanssa. Kaasupolkimen vaste on säädetty hyvin teräväksi. Aivan pintakaasulla auto menee pehmeästi, jouheesti ja loogisesti, mutta heti kun painaa pikkusenkin lisää kaasua, niin auto tekee aika terävän kiihdytyksen. Ohjaustuntuma on säädetty melko kevyeksi. Sitä kautta tietysti tämmöiset tiukat pyörittelyt on mukava tehdä, mutta sen kevyyden kautta täältä on kadonnut ehkä se paras tarkkuus ja täsmällisyys ohjaustuntumasta. Alusta on jämäkön oloinen. Ei missään nimessä epämukava, mutta hyvin tukevan oloinen. Pinnan epätasaisuudet just tuntuu tänne sisätiloihin antaa omalta osaltaan täsmällistä kuvaa jousituksen toiminnasta. Voidaan rohkeasti mennä tuosta terävien kanttien yli ja jousitus ei pidä minkäännäköistä kolahtelua. 6-pykäläinen automaattivaihteisto vaihtaa hyvin pehmeästi, lähestulkoon huomaamattomasti. Vaihtotapahtuma ei ole mikään kovin nopea, mutta toisaalta se sopii hyvin tämmöiseen rauhalliseen ajoon. Moottorissa tuntuisi olevan voimaa ja menohaluja, niin kytketään täältä sporttiasetukset päälle ja tempastaan pari terävämpää kierrosta ja katsotaan, miten meidän käy. Kun päästään tekemään suora kiihdytys, saadaan kaikki voimat siirrettyä tienpintaan, niin kyllähän näillä teholla Optima kiihtyy jo hyvinkin tehokkaasti. Nopeassa ajossa tulee esille laatikon hidas toiminta. Aski joutuu aina muutaman kerran arpoon, mikä milloinkin olisi oikea pykälä. Välillä kone ryntää tuonne 6,5 tonniin saakka. Tämä on hyvin tämmöistä äkkipikasta ajamista. Alustan toiminta saa multa kiitosta. Alusta on hyvin jämäkkä, säätyy tehokkaasti nopeeseen ajoon, korjeita yhtään kallistelevia liikkeitä ja ohjaustuntuma paranee näin nopeammassa ajossa. Jarru tuntuma on hyvä. Ei pienintäkään viitettä jarrujen häipymisestä. Tässä on aika monta nopeampaa kierrosta jo takana, niin jarru tuntuma säilyy erinomaisena. Pitkään vasuriin lähdetään syöttämään täyttä. Keula lähtee vähän puskeen, ajovakautus leikkaa tehoja pois, taas antaa uudestaan teho, niin se tekee tähän semmoista pientä nykimistä tämmöisen pitkän tasaisen kaarteen läpi ajoon. Iskari patissa Optima GT:n alusta toimii mallikkaasti, ei yhtään ylimääräistä korin liikettä. Oikein vasen yhdistelmässä Optiman alusta toimii mallikkaasti. Auto reagoi välittömästi ratin kääntöihin, ei minkäännäköistä viivettä eikä kori juurikaan kallistele. Otetaan ESC-testiin 73 kilsaa tunnissa vauhtia. Aika pitkä viive ennen kuin ajovakautus aktivoituu. Omalle kaistalle palautuksessa perä lähtee todella raju luisu ja keilat ei millään meinaa pysyä pystyssä. Sitten mennään ajoasetuksissa aivan toiseen ääripäähän. Kytketään täältä taloudellisen ajon ohjelma päälle ja nyt te huomataan heti, että kuinka auto rauhoittuu. Kaasupolin alkaa käyttäytyä huomattavasti loogisemmin. Äänimaailma rauhoittuu täällä sisällä, eli tämän vahvuus mun mielestä on tasaisessa maantieajossa.
Optima GT-jousitus toimii loistavasti erityylisissä tilanteissa ja moottorissa on rutkasti voimaa, mutta nopeammassa ajossa tämä on aika äkkipikainen käskytettävä epäloogisesti toimivan kaasupalkimen ja arpovan vaihteiston takia. Tämän auton parhaat ominaisuudet tuli esille taloudellisen ajon ohjelmalla ja rauhallisessa ajossa.